Oikein hyvää iltaa jokaiselle, Jumalan rauhaa ja tervetuloa mukaan. Vähän ajattelinkin, että tänään voi olla hieman vähemmän väkeä, kun sattuu sellaisia yhteisiä päällekkäisiä tapahtumia. Osa meidänkin seurakunnan väestö on ilmeisesti tuolla Tampereella musiikkitapahtumassa mukana. Eivät ole nyt täällä tämä nuorempi väki ilmeisesti. Se on koskettanut näitä nuoria enemmän. Mekin oltiin tuossa päivällä Hämeenlinnassa päiväkokouksessa. Siellä oli Hämeenlinnan helluntaiseurakunnan 90-vuotisjuhla. Ja kun me ollaan vanhoja hämeenlinnalaisia, niin meidän piti tietysti olla siellä mukana. Tai ainakin teki mieli mennä ja niin mentiin. Ja sieltä juhlasta tultiin sitten kotia, että kerittiin vähän syömään ja sitten tänne. Mutta kiva, kun olette täällä. Ja otetaan tähän alkuun tämmöinen laulu, se hengellistä laulukirjasta kuin 351. 351. Ja se on sanoilla koko tien hän kanssain kulkee. Mä voin olla tässä vaikka vähän esilaulajana, niin sitten kysytään ja rohkenette avaamaan muutkin sitten suun ja laulamaan voimakkaasti. Tämän illan teema. Olen sen ilmoittanut näin, että uskon koetuksia tai se voi olla jotakin muutakin vastoinkäymisiä, mutta kuitenkin näillä ajatuksilla tämä ilta ihan haluan tässä aloittaa ja tähdetään sitten tässä illan todistuksissa ja puheissa sitten tähän ja lauluissa myöskin. Mutta ollaan tässä ihan ekaksi rukouksessa ja pyydetään siunausta tälle iltatilaisuudelle. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että sinä itse olet halunnut olla siellä, missä kaksi tai kolme on kokoontunut sinun nimessä. Sinä olet luvannut sen itse sanassasi. Tahdomme Herra uskoa, että se on totta tänäkin iltana. Kiitos, että sinä sanan ja pyhän hengen kautta haluat meitä jälleen tänä iltana virvoittaa, niin kuin tuossa laulussakin laulettiin. Kiitos Herra. Kiitos, että sinä pidät huolen janoisista sydämistä, nälkäisistä ihmisistä. Kiitos, että sinä täytät hyvyydelläsi jokaisen nälkäisen elämän, jokaisen janoisen elämän. Kiitos, että haluat tänäkin iltana koskettaa, puhua, siunata kaikilla näiden laulujen ja todistusten kautta. Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, ja Ulla Haili ensimmäiseksi. Laulatko sä ihan ekaksi vai puhut sä ekaksi? En sitä puhuja. Selvä. No niin. Tule tähän mikki. Joo, kiitos. No Jumala armoa ja rauhaa. Ja armoa varsinkin mulle, kun on tässä paikalla taas. Taas lyhyesti, Martti pyysi jotain uskon koetuksista todistamaan ja täytyy sanoa, että tuli kyllä ihan runsauden pulaa. Että kyllä niin paljon on koetuksia elämän varrella ollut. Mutta kaiken keskellä olen, että kun se on ollut, olen todennut, että kun se on ollut raskainta, niin Herra on ollut lähimpänä elämässä. Monet teistä tietävätkin, ajattelin kertoa tämän hetkisen tilanteeni, missä elän ja missä perheeni, varsinkin Hannu, joutuu olemaan siinä mukana ja olemaan kärsivällinen tässä, kun jouduin yhtäkkiä sellaisen tilanteen eteen, että minulle sanottiin, että voi näkö ja kuulokin. Viime talvena ja ihan vuoden alussa ja sitten siinä kesti kuukausi kaksi, kun oli niitä kaikkia mahdollisia verikokeita tehtiin ja tutkimuksia ja sitten kiitollisena todettiin, että ei kuulo nyt ainakaan menossa, että ja näyllekin voidaan jotain tehdä, mutta minulla on syntymästä asti ollut vasen silmä sokee,
olen 50-luvun keskosia ja silloin ei vielä osattu sitä hapen määrää mitata oikein, niin kuin nykyisin jo osataan. Ja mulla tuhoutui vasemmasta silmästä näköhermo, niin että sillä ei oikeastaan tee mitään, kyllä se vähän näyttää jotain tiettyä kohtaa sitten aina, mutta käytännössä ei tee mitään. Ja nyt sitten on jo muutaman vuoden ollut semmoinen näkö mulla, että mä en ole kauhean mielelläni ajanut autoa. Ja sitten todettiin, että mulla on vilintyneet imusolmukkeet, jotka tuhaa sitten verkkokalvoa. Oikeasti ja vasemmasta silmästä, mutta vasemmasta sitä ei nyt huomaa, kun se ei muutenkaan näe mitään, mutta oikeassa silmässä on näköalue jo pienentynyt ja tarkkuusnäkö on kyllä säilynyt ja ainakin jonkinlaisena. Ja minä nyt syön sitten kortisonia niin kuin päälle päin näkyykin. Kaiken muun lisäksi on vielä sitä turvotusta ja jotain muutakin lääkettä siihen silmään, että kyllä se varmaan saadaan pysäytettyä. Mutta on se semmoinen vähän hikinen juttu kuin joskus, varsinkin silloin kun vielä testeistä oli tulokset tulematta, niin pysähtyi ajattelemaan, että mitä elämistä minulle jää sitten enää, jos ei kuule eikä näe. Ja sitten, mutta samalla kertaa, kun toi sanottiin toi diagnoosi, niin minä kyllä ihan tunsin, että minut nostettiin Jeesuksen syliin ja minä en osaa sitä sillä lailla murehtia, että mitä on edessä, että Herra pitää huolen ja Herra on voimallinen auttamaan, että saan pitää näköni ja sillä lailla. Tässä elämän koetuksessahan mulla jäi Raamattu sinne tuolille, toisitko sen tänne. Mutta siinä, tällaisessa koetuksessa kun elää, niin kyllä sinä läheisetkin on lujilla, kun sitä huomaa, että rikkoo esineitä ja muuta vähän enemmän kuin yleensä. Kun kerran näet siinä tiskipöydällä, tuossa lähellä on juomalasi, niin siitä sitten tönäsee ja siihen se lentää. Päivä vain ja hetki kerrallaan saanut tuumaan, niin näin me vuorovaikutuksessa saamme kasvattaa toinen toisemme kärsivällisyyttä. Mä luen psalmin 42 ja 6 tähän. Miksi olet masentunut sieluni ja olet minussa levoton? Odota Jumalaa. Sillä vielä minä saan kiittää häntä hänen kasvojensa suomasta pelastuksesta. Aamen. Herran kasvot kuvaavat varmasti meille kaikille Jumalan läsnäoloa. Jeesus on täällä tänään meidän keskellämme. Hän on läsnä täällä meille ja hänen kasvonsa valo loistaa meille itse kullekin niissä tilanteissa ja niissä ahdistuksissa, missä olemme. Ja mä tahdon siunata teitä kaikkia Jeesuksen nimessä. Hänen läsnäolollaan, hänen kasvojensa valossa. Niissä tilanteissa, missä olette. Ja vaellette voimattomalle voimaa ja epätoivoiselle toivoa. Tänä aamuna, kun vielä lisää mietin sitten tätä todistusta, niin ajattelin, että tuo, mikä voi meiltä viedä ilon ja rauhan, se voi, menneisyys voi meiltä viedä ilon ja rauhan. Me ei jakseta uskoa sitä, että meidät on pesty ja meidän ei tarvitse muistella menneitä. Meidät on pesty Jeesuksen veressä. Me ollaan vapaat menneisyyden taakasta. Ja me saadaan uskon kautta omistaa se. Ja nykyisyys, menneisyys, nykyisyys. Me saadaan omistaa kaiken sen, mitä Jeesus on meille ansainnut. Jeesuksen työn kautta. Musta on niin valtava, ettei tarvitse katsoa itseensä.
ja luottaa niihin omiin voimiinsa. Eikä tarvitse katsoa toisinpäin. Sillä tavalla niin kuin väärässä hengessä, että joo, se on semmoinen ja vuonna 65 se sanoo niin mulle. Ei, vaan saa vapaa, olla niin kuin vapaa niistä ja vapauttaa toisenkin niistä kahleista omassa mielessään. Te tarvitse säilyttää sitä siskoa ja veljää niin semmoisessa orjuuden taakassa ja niin kuin rangaistuksen alla, ettei suhtaudu vapaasti hänen. Miksi en anna hänelle anteeksi, kun Jeesus on hänelle anteeksi antanut. Ja elä todeksi sitä Herran työtä hänenkin kohdallaan ja itseni kohdalla. Ja myös tulevaisuus, murehtiminen tulevaisuudesta. Olen vapaa niistä murheista, koska Jeesus kantaa minua läpi aikojen alkuun perille Herran luo. Kirkkauteen ja me saadaan kaikki omistaa tämä uskossa. Äitini piti valtavasti aina noista purjeveneistä ja niistä tauluista. Minäkin muistan, että me joskus ostin hänelle jonkun vedoksen purjeveneestä, joka oli saapunut satamaan. Ja tätä murehtimista ja koetuksia ajatellessa, niin minullekin tuli purjeveneet ja vesi mieleen, että kun en tiedä, miten se oikeasti menee, mutta ainakin hengellisessä purjeveneessä, kun myrsky on kovimmillaan, niin purjeet auki kohti tuulta ja Herran tuuli, Pyhän Hengen tuuli, kuljettaa sitä laivaa siellä aallokossa. Olkoon myrsky millainen tahansa. Se oli niin elävä esimerkki. Pitkästi näistä voisi puhua. Mutta toisen kerran sitten. Ja siunataan kannettu uhri. Kiitos taivaan Isä siitä, että me saamme siunata kaikkea sitä, mitä me Herra sinulle annamme. Kiitämme Herra siitä, että sinun siunauksesi tekee rikkaaksi. Ja niin tässäkin hetkessä tahdomme siunata nämä varat. Ja kiitos, että sinä voit ne ohjata oikealla tavalla ja annat viisautta ja ymmärrystä, jotka varoja käyttää. Herra, käyttää niitä oikein. Kiitos, että pidät siitä huolen. Jeesuksen nimessä. Aamen. Noista tulevista tilaisuuksista, niin voisi vielä muistuttaa, keskiviikkona on se sana ja rukouksen ilta kello 18 ja sitten sunnuntaina kello 16 koko seurakunnan yhteinen ilta. Ja kesäleiri muistelut Lyylin tuvalla kello 16 siis. Että tällaisia tilaisuuksia tässä lähitulevaisuudessa. No niin, kun ilmoitin tästä aiheesta, näistä uskon koetuksista, niin mä haluan lukea tähän hebrealaiskirjeestä sieltä jakeesta 4 vaikka alkaa jakeeseen 13. No ei tarvitse ihan sinne mennä tuonne jakeeseen 11. Ja se kuuluu sitten näin, siis hebrealaiskirje 12 ja 4. Ette te vielä ole tehneet verille asti vastarintaa taistellessanne syntiä vastaan. Te olette unohtaneet kehotuksen, joka puhuu teille niin kuin lapsille. Poikani, älä halveksi Herran kuritusta, äläkä menetä toivoasi, kun hän nuhtelee sinua. Sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Hän ruoskii jokaista lasta, jonka ottaa huomaansa. Kärsimys on teille kasvatusta, Jumala kohtelee teitä kuin lapsia. Mikä on se lapsi, jota isä ei kurita? Mutta jos te olette ilman kuritusta, josta kaikki ovat tulleet osallisiksi, niin te olette äpäriä, ettekä laillisia lapsia. Meillä oli kurittajina maalliset isämme, ja heitä me kunnioitimme, emmekä paljoa ennemmin olisi alamaisia henkien isälle, että eläisimme. Isät kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten, niin kuin he näkivät hyväksi, mutta Jumala kurittaa meitä tosi parhaaksemme, että pääsisimme osallisiksi hänen pyhyydestään. Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi, mutta jälkeenpäin se antaa hedelmänään vanhuskauden ja rauhan niille, joita on sen avulla harjoitettu. Aamen.
meidän on ehkä usein tavattoman vaikea, tai ehkä aina, voi sanoa, ei tässä ole tämä varmasti poikkeusta, vaikea ymmärtää koettelemuksia ja vaikeita asioita elämässä. Niitä vastoinkäymisiä, joiden keskelle joudumme. Ja luulen, että tässä ei ole ketään poikkeustapauksia. Kaikki koemme varmasti samalla tavalla. Mä en halua olla tässä mitenkään sellaisena niin kuin asiantuntijana, mutta mä haluaisin tästä Raamatusta kertoa jotakin, että mitä tämä meidän teksti oikein puhuu tästä tällaisesta asiasta kuin kurituksesta ja vastoinkäymisistä yleensä. Jokainen on meistä varmaan myös langennut sellaiseen, että ollaan vähän liian kärkkäät etsimään syytä siihen, että mistä se koettelemus johtuu. Me ollaan varmaan usein tehty näin ainakin sitten toisten kohdalla ja varmaan omalla kohdalla myöskin. Mutta jokaisella meillä varmaan tämä asia tulee eteen tavalla tai toisella, ennemmin tai myöhemmin. Voi olla, että meillä on usein myöskin hyvin kielteinen kuva kurituksesta tai koettelemuksesta. Ja se negatiivinen mieli tai se negatiivinen kuva kurituksesta voi synnyttää ehkä tällaista vastareaktiota Jumalaa kohtaan tai toisia ihmisiä kohtaan. Mutta me ollaan uskovina ihmisinä varmaan silleen helpot myöskin syyttämään itseä ja ajattelemaan, että minä olen niin huono uskova. Ja sen takia Jumala antaa minulle kuritusta. Mutta me voitaisiin kysyä ihan hyvin, että onko vastoinkäymiset Jumalasta? Ovatko ne Jumalan tahto? Onko niille joku tarkoitus elämässä? Uskoisin niin, että tärkeintä ei ole syyn löytäminen ensisijaisesti, vaan sen tajuaminen, että niillä kaikilla on joku tarkoitus meidän elämässä. Että me jollakin tavalla ymmärretään niiden merkitys. Ensimmäinen asia, jonka mä tähän otan niin kuin pääkohdaksi, löytyy tuosta jakeesta 6. Sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Mä ajattelen tästä nyt semmoisen ajatuksen, tai se nousee tuo sana rakkaus tästä esille. Jota hän rakastaa, niin sitä hän kurittaa. Tämä rakkaussana voi olla ehkä semmoinen, mitä ei aina ymmärretä, mutta se merkkaa kunnioitusta tai arvostusta. Että Jumala arvostaa sinua ja minua, kun hän meitä kurittaa. Se on jonkinlaista suosion osoittamista. Tai jos mä vielä sanon tästä yhden näkökulman tai kaksikin. Se rakkaus tarkoittaa sitä, että se ihminen, joka kokee kuritusta, on asetettu jonkun toisen edelle. Sitä tarkoittaa rakkaus. Tai se tarkoittaa myöskin sitä, että Jumala arvostaa sellaista ihmistä enemmän kuin jotain toista, jota hän kurittaa siis. Tätä tarkoittaa sana rakkaus. Job, joka kävi kovia koettelemuksia elämässään, niin hän sanoi tälleen, poikani älä pidä halpana Herran kuritusta. Se löytyy siis tästä samasta tekstistä. Poikani, älä halveksi Herran kuritusta, äläkä menetä toivoasi, kun hän nuhtelee sinua. Eli täällä on niin kuin selvästi, että Job ymmärsi tämän asian, että Jumala rakastaa häntä, kun hän on joutunut tällaiseen koettelemuksen keskelle. Se on valtava askel tai valtava ymmärrys ja semmoinen avautuminen, että ihminen voi tajuta semmoisessa tilanteessa, että Jumala voi rakastaa minua, kun mä olen koettelemuksessa. Jumala siis kurittaessaan osoittaa rakkautta. Ja se tarkoittaa, että hän on asettanut kuritettavan ihmisen muiden edelle. Kaikkien muiden, joita hänen pitäisi kurittaa, mutta se, jota hän kurittaa, niin se on ykkössijalla semmoinen ihminen. Se on siis erittäinkin lähellä Jumalaa silloin sellainen ihminen, jota kuritetaan.
hän rakastaa sellaista lastaan enemmän kuin jotain toista. Sananlaskussa sanotaan tällä tavalla, että joka vitsaa säästää, se vihaa lastaan, mutta joka häntä rakastaa, se häntä ajoissa kurittaa. Näin sanotaan sananlaskuissa. Tämä on tietysti nykyään tämmöinen vähän kiistanalainen asia, tämä kurittaminen. Kun tietysti on ollut tällaista väkivaltaista kurittamista ja silloin se on ihan ymmärrettävää. Mutta kurittaa voidaan myöskin terveellä tavalla. Ohjata lapsia oikealla teille. Rakkaus vaatii isiä ja äitejä kurittamaan, kasvattamaan, asettamaan rajoja lapsille. Nykyään kun on ollut semmoistakin niin kuin opetusta tai ajatusta, että ei saa lapsia mitenkään kurittaa eikä ohjata, niin monista lapsista on tullut ihan kauhukakaroita. Nyt pitää telkkarissakin olla semmoinen täti, joka menee sitten sinne ohjaamaan näitä perheitä, joissa isä ja äiti ei enää kykene mihinkään, vaan se pitää ulkopuolinen täti tulla ojentamaan heidän lapsia. Voi voi. Näin käy silloin, kun ei vanhemmat ole ajan tasalla. No tämä tästä asiasta, mutta joka tapauksessa oikea kasvattaminen on varmasti sitä, että asetetaan myöskin rajoja lapsille. Mutta tähän varsinaiseen tekstiin, kun tässä nyt kirjoittaja haluaa pysäyttää ajattelemaan, että kuinka tärkeää on Jumalan antama kuritus. Uskovina me koemme vastoinkäymisiä ja saatamme luulla myöskin, että sellaisessa tilanteessa Jumala on hyljännyt meidät, jättänyt meidät, eikä Jumala nyt välitä enää minusta, ei hän kuule minua, koska minulla on tämän kaltaisia vaikeuksia elämässä. Mutta näinhän ei ole. Näin, se on just päinvastoin. Ihminen, joka on uskossa Jeesukseen, niin tämmöinen ihminen on päässyt oikein Jumalan silmäteräksi, hyvin läheiseen käsittelyyn, ensimmäiselle sijalle. Jos pantaisiin Jumalan lapset tuohon jonoon, niin se, jota hän kurittaa, ne on siinä ekana. Elikkä tavallaan Jumala osoittaa niin kuin hyvyyttään sillä tavalla, että hän meitä myöskin joskus kurittaa. Silloin hän arvostaa meitä enemmän kuin jotain toista. Ja tätä on rakkaus. Ei Jumala ajattele sen ihmisen kohdalle, joka on kurituksessa, jotain pahaa tai jotakin sellaista kurjaa tai jotain sellaista. Ei, vaan hän välittää siitä omasta lapsestaan. Me olemme Jumalan lapsia, taivaan isän omia. Sitten ilmestyskirjassa sanotaan näin, että kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroitse siis ja tee parannus. Joita minä pidän rakkaina. Tässäkin selvällä tavalla tulee tuo sama asia esille, että Jumala rakastaa sellaista ihmistä, joka on joutunut kurituksen kouriin. Se ei siis ole hylkäämistä, vaan se on välittämistä. Jumala välittää sinusta. Hän haluaa ohjata sinun ja minun elämää oikeille teille, paremmille teille, niille teille, jotka ovat Jumalan tahdon mukaisia teitä. Tällä kurittamisellaan hän siis kasvattaa meitä sitä oikeaa tietä kulkemaan. Tietysti helposti niissä koetussa hetkissä saatetaan tuntea, että missä se Jumala on, kun ei hän kuule rukouksia. Mutta jos me luetaan nyt tätä Raamattua tästä, niin kyllä me saadaan tästä ihan erilainen kuva. Minusta tästä tulee selvä kuva siitä, että Jumala onkin hyvin lähellä sitä ihmistä, jota hän kurittaa. Erityisen lähellä. Jumalan mielenmukainen murhe näet saa aikaan parannuksen. Ja tämä Jumalan mielenmukainen murhe, se syntyy joskus näiden meidän koettelemustemme keskellä. Niissä Jumala herättelee meitä ja antaa meille sitä sellaista Jumalan mielenmukaista murhetta. Ja se synnyttää sitten parannuksen. Sitten täällä on 7. jakeessa tämmöiset ajatukset. Kärsimys on teille kasvatusta. Jumala kohtelee teitä niin kuin lapsiaan. Mikä on se lapsi, jota isä ei kurita?
tämä on toinen pääkohta, on se, että kun me koemme koettelemuksia elämässä, niin se tarkoittaa sitä, että me olemmekin Jumalan lapsia. Siis se puhuu meille lapseudesta, että hän kurittaa meitä sen takia, koska me olemme hänen lapsia. Me olemme taivaan isän lapsia. Me kuulumme hänelle. Ja minusta tämä on hieno pointti. Jumala kohtelee teitä niin kuin lapsia. Uskoon tultuamme meistä on tullut Jumalan lapsia. Ja siellä Korintolaiskirjassa sanotaan näin, että tulette minun pojikseni ja tyttärikseni, sanoo Herra kaikkivaltias. Uskova on siis Jumalan lapsi. Ja sitten Jaakobin kirjassa sanotaan, että tahtonsa mukaan hän synnytti meidät totuuden sanalla. Jumalan sana sai aikaan sen, että me synnyimme uudesti ja meistä tuli Jumalan lapsia. Me emme syntyneet mihinkään maalliseen sukuun tai minkään maallisen ihmisen lapseksi, vaan me synnyimme uudesti syntymisessä Jumalan lapsiksi. Sinä siis olet Jumalan lapsi, joka uskot Jeesuksen Kristukseen. Katsokaa, minkälaisen rakkauden Isä on meille antanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Siis lapset voivat saada kuritusta Isältä. Sitten tässä jakeessa 8 sanotaan tämmöinen sana, että mutta jos te olette ilman kuritusta, josta kaikki ovat tulleet osallisiksi, niin te olette äpäriä, ettekä laillisia lapsia. No nyt tässä tulee äkkiä se mieleen, että eihän kukaan muu voi saada tätä taivaallista kuritusta muutoin kuin Jumalan lapset, Jumalan oma lapsi. Äpärä tarkoittaa tällaista lapsipuolta, ei laillinen lapsi, vaan tämmöinen avioliiton ulkopuolella syntynyt lapsi. Vastuu lapsesta on isillä ja äideillä, siitä omasta lapsesta ensisijaisesti, eikä niinkään näistä lapsipuolista tai niistä, jotka ovat naapurin lapsia. Eihän meistäkään kukaan, en minäkään, kun olemme tässä elämäni aikana 3 poikaa kasvattaneet, niin ei me ole naapurin poikia käyty kurittamassa tai ojentamassa, ei. Me on käyty aina ojentamassa meidän ihan omia lapsia. Heille neuvomasta, tehkääs näin, älkää tehkö noin. Eli ollaan niin kuin koitettu tällä tavalla. Ja näin oikea isä ja äiti tekee, antaa kasvatusta vastuullisesti omalle lapselle. Helposti voimme luulla, että lapsipuolet tai jotkut muut voisivat saada sitä kuritusta kuin lapset, mutta tämä on väärä käsitys. Jumala antaa omille lapsilleen kuritusta, ei hän anna kenellekään muulle. No tietysti ihmisille, jotka eivät usko, heillä on koettelemuksia varmaan samalla tavalla kuin niilläkin, jotka ovat uskossa. Mutta joka tapauksessa on niin, että tämä taivaallisen isän kuritus ja ohjaus ja kasvatus ohjaa meitä taivasta varten, kasvattaa meitä taivasta varten. Vain Jumalan lapsi voi saada siis kuritusta Jumalalta. Uskovan koetukset ja vastoinkäymiset ovat siis merkki Jumalan lapseudesta. Ja minusta tämä on niin kuin tämä siunattu toinen pääkohta tässä, että nimenomaan lapsia, Jumalan lapsia. Me saadaan silloin jo iloitakin siitä, että jos me ollaan jouduttu koetuksiin, vaikka ne koetukset ei aina tunnu mukavilta, mutta silloin kun me niihin joudumme, niin ne ovat isän Jumalan hyvissä käsissä oleva asia. Ja emme kohtaa koettelemuksissa mitään tuomioita, vaan me koemme vain kasvatusta. Me tietysti ihmisinä voidaan lausua äkkiä toisistamme ja itsestämmekin tuomiota, että miksi näin ja mitä varten on tällaisia koettelemuksia ja mikä on syy niihin. Tavallinen käsitys koettelemuksista on, että me koemme tulleemme hyljetyksi. Tämä on varmaan aika tavallista myöskin. Ei se ole varmaan outo tunne sekään. Jeesuskin koki ristillä samanlaisen tunteen. Hän sanoi siellä, että Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Näin hän sanoi.
Vaikka hän oli Jumalan poika, hän sanoi näin: Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Se ei tarkoittanut sitä, että Jumala isä olisi hyljännyt poikansa Jeesuksen sinne ristille kuolemaan, vaan hän oli poikansa rintalla ja hänen kanssaan. Isä ja poika ovat yhtä. Ei he olleet eri, vaikka he ovat eri, mutta he ovat myöskin yhtä. Ja isä koki sen ristin kärsimyksen varmasti samalla tavalla. Mutta molemmat, sekä isä että poika, tiesi, mikä sen tarkoitus on. Mihin se päätyy, mitä varten Jeesuksen täytyy olla ristillä. Ja kuolemansa jälkeen isä nosti poikansa Jeesuksen sieltä haudasta ylös. Ja näin tämä sitten siunaus tuli sitä kautta meille. Kun ymmärrämme tämän, niin me aletaan arvostaa sitä, mitä taivaan isä meille opettaa. Emme pidä sitä halpana, vaan siitä tulee meille arvokas kokemus. Ja mä oon sitä mieltä, että nämä vaikeat kärsimyksen kokemukset tai koettelemukset tai vaikeudet elämässä on sellaisia asioita, joita voisi sanoa näin, että niitä ei haluaisi varmaan vaihtaa pois silloin, kun tietysti siinä hetkessä, kun ne koetukset on päällä, niin voi olla, että haluaisi päästä siitä jo pois. Mutta kun on sen käynyt läpi, niin huomaa, että sen kasvatuksen hedelmä onkin niin arvokas, niinkin suuri merkitykseni minun elämässä, että mä en ikänä vaihtaisi pois sitä koettelemusta nyt tässä vaiheessa. Mullakin oli tämmöinen koettelemus omassa elämässäni. Ja meidän perheessä oli koettelemus. Ja sen koettelemuksen käytiin läpi. Niin mä silloin ajattelin jälkikäteen, että en haluaisi tätä vaihtaa pois. Mä en olisi koskaan oppinut sitä, mitä opin sen jälkeen. Sen koettelemuksen jälkeen. Jeesuksesta sanotaan näin. Hän oppi siitä, mitä hän kärsi. Ajatakaa. Hän oppi siitä, mitä hän kärsi. Eli ei se kärsimys olekaan niin paha juttu. Ei se olekaan niin huono juttu. Eikä Jumala ole tarkoittanut sitä meille sellaiseksi niin kuin lopulliseksi niitiksi elämässä. Ei. Vaan sen jälkeen avautuu Jumalalta ihan uudet näköalat. Ihan toiset näköalat. Niin he kävi Jobillekin. Jobi kärsi ja kärsi ja kärsi. Mutta kun sitten aikansa oli kärsinyt, tuli se hetki, että se kärsimys loppui. Ja sitten Jumala siunasi häntä paljon enemmän kuin mitä hän edes koskaan oli kokenut elämässä. Näinhän se menee. Et me ei aina niitä ymmärretä, mutta kuitenkin niillä kaikilla on tarkoitus. No sitten vielä kolmas pääkohta. Ja se on tosiaan jakeessa 10. Isät kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten, niin kuin he näkivät hyväksi. Mutta Jumala kurittaa meitä tosi parhaaksemme, että pääsisimme osalliseksi hänen pyhyydestään. Parhaaksemme. Näin, mä haluan tuolla toisena. Hän kurittaa meitä meidän parhaaksemme. Ajatukaa, että ei Jumalalla ole suinkaan niin kuin tuomion ajatukset silloin, kun meillä on vaikeaa. Ei, vaan meidän parhaaksi. Meidän hyödyksi. Maalliset isät kurittivat meitä, itse kutakin on kurittanut, muutamia päiviä varten. Oman ymmärryksensä mukaan, niin kuin tässä sanottiin tässä tekstissä täällä. Tietysti maalliset kasvattajat tekevät virheitä, mutta on hyvä muistaa se, että jos Jumala meitä kurittaa, niin hän ei tee virhettä. Ei tee virhettä. Ei minkäänlaista virhettä tai erhettä ole hänen kurituksessaan. Hän osaa kurittaa ihmisen oikein. Ja se koituu meidän parhaaksi. Meidän parhaaksi. Aina meidän parhaaksi. Ei meidän tuhoksi, vaan meidän parhaaksi. Minusta tämä on hieno. Tästä kurituksesta löytyy näin positiivisia puolia. Eikö vaan? Minusta tämä on hieno asia, kun löytyy tällaisia hienoja positiivisia asioita. Mä vielä luen ton, että isät kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten, niin kuin he näkivät hyväksi, mutta Jumala kurittaa meitä tosi parhaaksemme, että pääsisimme osaksi hänen pyhdestään.
Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi, näin sanoo tämä kirjoittaja. Mutta jälkeenpäin se antaa hedelmänä vanhuskauden rauhan niille, joita sen avulla harjoittuu. Elikkä näin tämä menee tämä juttu. Jumalan tavoitteet ovat hyvät tavoitteet meidän parhaaksi. Me ollaan ihmiset sellaisia lyhytnäköisiä, että me ei aina ymmärretä näitä Jumalan näkökulmia, taikka ei nähdä aina niin pitkälle kuin Jumala näkee. Me nähdään hyvin lyhyesti ja sen takia nämä meidän kärsivällisyys voi joskus koetuksissa loppua. Mutta Jumala näkee pitemmälle ja siksi hän myöskin ymmärtää, mikä on meidän parasta. Ja hän tähtää ikuista elämää varten meitä jokaista. No ihminen voi tietysti kaiken tämän keskellä myöskin katkeroitua, mutta Jumala meitä siitä auttakoon ja kasvattakoon ja vahvistakoon, että me kestetään kaikissa niissä Jumalan antamissa koettelemuksissa loppuun asti. Mä oon ajatellut sitä sillä tavalla, että kun Jumala meitä kasvattaa, niin hän kasvattaa meitä vain niin kauan, kun se on tarpeellista. Vain niin kauan. Ja sitten ei koskaan niin kauan tai niin kovasti, että me emme sitä kestäisi. Jumala ei koskaan kasvata meitä väärällä tavalla, vaan oikealla tavalla. Korintolaiskirjassa sanotaan tämmöiset sanat, että teitä ei ole kohdannut muu kuin inhimillinen kiusaus. Ja tuo sana kiusaus voidaan käsittää myöskin koettelemus. Teitä ei ole kohdannut muu kuin inhimillinen koettelemus. Ja Jumala on uskollinen. Hän ei salli teitä kiusattavan ylivoimienne, vaan salliessaan kiusauksen hän valmistaa myös pääsyn siitä niin, että voitte sen kestää. Näin hienot sanat on täällä Raamatussa, että jos olet koetuksessa, niin muista, tulee päivä kerran, että sä pääset siitä koetuksesta. Ei hän kurita meitä, jos emme sitä kestä. Ei varmasti kurita. Jos meidän kyky kestää on hyvin heikko, niin Jumala ei taatusti kurita sinua. Mutta jos meillä on sellaista niin kuin ainesta, että vielä meitä voi kurittaa. Kuinka Marttiakin voi kurittaa, kun Jumala ajattelee, että siitä voi olla jotakin ainesta siinä. Jotakin siinä on vielä. Vielä voidaan tehdä jotakin. Että selviän siitä koetuksesta. Mikään ei voi tehdä meistä onnellisimpia kuin se, että me huomaamme oppineemme Jumalasta jotakin, Jumalan luonteen laadusta. Se ei tee meistä koskaan ylpeitä tai ylimielisiä. Ei. Ja Paavali sitten sanoo Pietarin kirjeessä noista hyvät, no oikeastaan voisin näihin sanoihin sitten päätellä tätä, ensimmäisen Pietarin kirjeen 4. luvussa. Se sanotaan tälle, että rakkaani, älkää oudoksuko sitä hellettä, tai ei vanhassa käynnissä, että hellettä, tässä Raamattu kansalle sanotaan tätä tulenpoppetta, jossa olette ja jossa teitä nyt koetellaan, ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa. Eikö se niin ole, että silloin kun me koetuksessa ollaan, niin me voidaan pelästyä, että tämä on varmaan jotain outoa, että mitenköhän tästä selvitään. Onko tämä Jumalasta ollenkaan? Päinvastoin täällä Pietari sanoo, iloitkaa sitä mukaan, kun olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, jotta saisitte iloita ja riemuita myös hänen kirkkautensa ilmestyessä. Jos teitä pilkataan Kristuksen nimen tähden, olette autuaita, sillä kirkkauden ja Jumalan henki lepää päällä. Ajatelkaa, semmoisessa tilanteessa kirkkauden ja Jumalan henki lepää ihmisen päällä, joka on koetuksessa. Minusta hienoja ajatuksia. Elikkä nämä hienot jakeet, näihin mä haluaisin niin kuin päättää tätä puhetta. Mutta mielestäni, eikö vaan, tämä Raamatun kohta antaa hyvän ja myönteisen kuvan elämän koettelemuksista. Uskon koetuksista. Se ei tarkoita tietenkään sitä, että etteikö uskovalla saisi olla koettelemuksia. Kyllä niitä saa olla, mutta se ei myöskään varmaan tarkoita sitä,
että uskovalla pitää aina olla koetus päällä. Alpo Renko sanoi hienolla tavalla, että on niin kuin aina hankmon alla. Kuka tietää, mikä on hankmo? Aika monet tietää. Mä ymmärrän, mä en ole maanviljelijä, mä ymmärrän, että se on joku pellon muokkauskone, eikö ookin? Jotkut ropeit siellä pyörii, onko se semmoinen vekoti, missä... Joo, hyvä. Ja jos siellä jatkuvasti on niiden ropelien alla, niin kyllä siinä kurja tulee. Ei sitä kestä kukaan. Ei se ihan jatkuvasti tarvitse onneksi meidän olla hankmon alla, vaan me voidaan myöskin sieltä sitten päästä, ja Jumala päästää meidät niistä meidän vaikeuksista ylitse myöskin. Päivä tulee, jolloin se tapahtuu sitten se muutos. Niin, ei tämä niin ikävää ole, että jos olemme koetuksessa, niin me saamme kiittää Jumalaa, että Jumala pitää minusta hyvän huolen koko ajan. En ole siis jotenkin hyljätyssä asemassa tai jotenkin sellaisessa, että Jumala on minut unohtanut. Ei mitään sellaista, vaan päinvastoin. Olemmekin Jumalan silmäterä siinä hetkessä. No niin, rukoillaan tähän nyt lopuksi. Jos jollakin oli joku rukousaihe, niin voi tässä vielä esittää sen joko sanomalla tai kättä kohottaen. Sitten kiitos aiheesta. Se Teemun leikkaus meni hyvin. No niin. Säännästi kaikki joukko. Joo. No niin. Eli kiitämme tästä Herraa, että leikkaus onnistui. Joku käsi siellä nousi myöskin, mutta Herrapa tietää. Joo, kiitos. Siellä myöskin Herra näkee, ettei meidän tarve. Kiitos taivaan Isä siitä, että me saamme olla sinulle kiitolliset kaikesta hyvästä. Niistäkin päivistä, jotka ei näin äkkiseltään tunnu mukavilta. Mutta Herra, me kiitämme niistäkin siitä huolimatta sinua, koska me tiedämme, että Herra, ne ovat sinun antamia asioita. Kiitos Herra, että juuri niissä sinun antamissa koetuksissa Herra voi olla turvallisella mielellä myöskin. Levätä Herra. Ja kiittää jopa siitä, että on joutunut sen kaltaista kokemaan elämässään. Kiitos, että sinä ainakin jälkeenpäin annat meille tämän mielen. Jos emme nyt kykenisikään kiittämään sinua, niin ainakin sitten kun olemme siitä päässeet, niin me kiitämme sinua, Herra. Sinä hyvä Jumala, olet todella hyvä Isä. Sinä olet rakastava Isä. Sinä olet sellainen Isä, joka opastat ja ohjaat meitä oikein. Herra, kiitos siitä. Kiitos, että pidät huolen meidän jokaisen uskon vaelluksestamme, kilvoituksestamme. Herra, sitä pyydämme ja rukoilemme. Ja Herra, tässä saamme olla kiitolliset siitä myös, että tämä Teemu Kossimolisimme, joka leikattiin. Herra, sinä Herra, teit ihmeen ja hän sai kokea avun lääkärien kautta. Herra, kiitos siitä sinulle. Sinä voimallinen, väkevä Jumala, olet auttanut ja pitänyt huolen. Ja kiitos, että näit nuo kohotetut kädetkin, mitkä nostettiin sinun puoleesi. Kiitos, Herra, että me saamme niissä, Herra, myöskin voiton sinun kauttasi. Halleluja. Kiitos, että autat, Herra. Autat, että Ullakin paranee kaikista vaivoistansa, Herra, ja saa olla kiitollinen, että sinä pidät huolen ja sinä autat. Kiitos Jeesus. Kiitos, että autat Hannuakin siinä rinnalla kulkemaan. Annat voimia. Ole Herra ylistetty ja kiitetty. Kiitos sinun väkevästä avustasi ja armostasi. Ja Herra, nekin asiat, joita emme tänään kehranneet sinulle kertoa tässä ääneen, niin Herra, sinä näet ja sä tunnet kaikki meidän päivämme, askeleemme ja meidän ajatuksemmekin, Herra, sinä tiedät. Niin me saamme olla kiitolliset siitä, että meidän elämämme ei ole hukassa, vaan se on hyvissä käsissä tänäkin iltana, tänä päivänä ja tulevina päivinä. Jeesuksen nimessä, Isä, kiitämme tästä illasta. Totisesti. Aamen. Aamen. Me laulutaan tuossa vielä yksi laulu ja sitten missä oli kahvia tuolla taas niin kuin ennen on ollut, niin samalla tavalla. No niin, tähän päättyi tämä kokous. Kiitoksia seurasta ja mukana olosta.